Miau. Siis onko ne päissä? Sur. Minne se nyt yrittää mennä? No. Ota se kiinni, anteeksi. Mä. Kuka sanoo? Kiinnosen Matti. Tuo heräs vaimon vierestä. Mies sanoo olensa. Mitä sä kuulit? Tarpeeksi. Mitä sä soit siinä? Patonki tänne. Mitä vi***a sä paskalakkeen huidot siinä, saata? Patonki tää. Tää ei oo patonki, tää voi tulla. Artisti hänkin. Joo. Mä tsekkasin tän. Käy tsekkaa uudestaan ja tuu sit tota noin takas. Anteeks. Artisti hänkin. Joo. Mä tsekkasin tän pyykkipoikatyypin yhteydenpitoa ja kaikki sen Opus Deiltä saamat puhelut on tullut prepaid-liittymästä. Ja numeron perusteella saatiin kuitit ja ostohetki. Se liittymän ostama... Otetaan alusta! Joo, kaikki on varmasti lukeneet lööpit, ei anta niiden häiritä työntekoa. No ois musta ollut nätpät... Liian lähellä tuo kamera jännittämään. Nyt on niin, että mä haluan takaisin kenttäjohtajaksi. Mennään salusta ja se oli itseasiassa auki se. Sitten on tullut pari ilmoitusta nuorisosta, jotain riehumista, vaikuttaa nassikoiden nahisteltuun. Mä niin yritän. Kerro, kun mies on otettu kiinni, tai siis tavoitettu. Sori. Se on helppo merellä huudella. Se on helppo rannalla huudella, kun merellä tapahtuu. Se on helppo merellä huudella, kun rannalla tapahtuu. Mikähän se niinkin? Mua ei vähän sanottua. Jää valmis. Jaha, löytyisikö tälle sitten todistajia? Mikä joo, se vaari oli? Oli siellä jotain muutama tyyppi. Ne oli kyllä aika kännissä. Vaarimikko, mä juttelin sen kanssa. No niin. Minkä niminen baari se on? Opulus. Sä et millään ehdi töölöstä. Tuo Pappulus oli kyllä legendaarinen taantaaksen lopetus. Ihme lähen. Pois huoneesta. Mitä me tekee? Älä kysele. Älä kysele, se haluaa vaan kuvata sun poistumista. Loppukohta. Pitää yksinkertaisesti antaa positiivisempi kuva. Poliisi pitää näyttää positiivisempana. Näin. Poliisista pitää antaa yksinkertaisempi. Anteeksi. Ei just ei nimenomaan tota. Entä siellä onkin jotain opiskelijoita? Lämpölampuja, hamppu rukun kanssa pilvessä. Luulen, että tuolta tulee joku. Ah. Kuulosti ihan siltä, että nyt tulee joku tuolta. Mä en ymmärtänyt vittu sanaa. Se on ihan oikeassa. Ei siitä ole mitään hyötyä, me mennään soittelemaan ovikelloa ja ne vetää sillä aikaa mömmöt vessanpöytöstä alas. No mitä sä sit ehdot? Vanha kunnon ratsia. No, jos siellä onkin opiskelijoita lämpölampuja hamppuruukun kanssa pilvessä.
vittu, ne mitä satana. Miksi tuo sulla on mukaan oikein? Meni. No, se on, mutta mä vaan näytän. I'm acting here, man. Joo. I'm just acting. Joo, sorry. I'm trying to riff around here. Emme saada tätä koskaan. Ei muuta, jos ei muille. Mulla olisi näitä Nea-keissin kuulusteluja. Eli tää somehuijari, joka on nyt lypsänyt lehmiä pitkin kaupunkia. Aletaan suoraan pelaa. Ei tässä muuten.